50 vuotta maajoukkueen historiaa takana, matka isoille estradeille on ollut tuntuva. Kaikille naisten jalkapallon eteen töitä paiskinille tämä päivä on ehdottomasti ilon päivä. Ratkiriemukasta perjantai-iltaa selostamosta ja tervetuloa mukaan aloittelemaan viikonloppua juhlatunnelmissa. Artikainen. Nyström. Kyllä tässä Kroatialla on ihan aidosti sellainen dösien dösä tällä hetkellä, kun keskitys tulee ja sinne uppoaa. Kroatian bussista puhkeaa renkaat ja Suomi siirtyy 1-0 johtoon. Olipa hieno syöttö ja Linda Sällström puskee pallon maalle. Joo, ja tämä on Linda Sällströmin vahvuus, kun tuossa studiossa puhuttiin hetkeen, että miten hänen ominaisuutensa sopii tähän peliin. Näin ne sopii tähän peliin. Hän on tosi hyvä pääpelaaja ja aika varma viimeistelijä keskityspalloista. Niin, ja hieno keskitys ja hyvin pelattu tilanne ylipäätänsä, liikutettu sivuttain vastustajaa ja sitten lyödään toi pallo hyville alueille tuonne taakse ja kahden pelaajan välistä. Upea on Natalia Kuikan syöttö ja Sällström maali numero 57. Jälleen historian kirjoja uusiksi. Jokaisesta Linda Sällströmin maalista pitää iloita toki Suomen kannalta, mutta pitää iloita myös Linda Sällströmin kannalta. Ja sen Marko Salorantakin tekee. Pikku jämsä. Tämä pudotus Rantalalle. Rantalalta matala pallo. Näitä Suomi varmasti haluaa, tuollaisia matalia keskityksiä päätyrajan lähettyviltä. Sitten Summanen kauempaa. Saa ihan mukavan osuman palloon, mutta päin maalivahti Basicia. Jälleen laidassa paljon väylää nousta. Hyvin löytää Summasen. Summanen sinne Öhlingille. Rantala, mutta vähän kimpoilee. Pikkujämsä ja nyt tulee Alaselle, ei saa Alanen sisään, ei ollut paitsiossa. Siinä oli maali numero 22, tosi lähellä ja Alasilta nähty näitä juoksuja, nyt tulee loistava syöttö Pikkujämsältä. Oli kyllä laadukkaasti pelattu tilanne ja tämä on se, missä Emmi Alanen on ihan tosi hyvä. Noin inhottavia juoksuja, mitä hän tekee oikeasti, niitä on tosi ärsyttävä puolustaa, koska ne tulee tuolta selän takaa. Nyt avaa Basit sitten korkeana sinne Summasen jalkaan. Alanen yrittää Beseliltä riistää ja onnistuukin Rantala. Laukaus kaukaa ja siinä saa Basit torjuttua vai vaivoi pallon ohi. Kulmapotku Suomelle. 33 ja rapiat takana. Loistava ratkaisu Rantalalta. Ihan oikeasti todella hyvä. Suomen pitää nyt pikkasen ehkä nostaa. Siinä yrittää juuri sitä Sällström. Kääntää maalle Rantalalla avopaikka, mutta nyt on kyllä Rantalalla kengät väärissä jaloissa. Hänellä oli jo Romaniaa vastaan useampi paikka, mutta ei osu. Lester hyökkää ja tästä. Silmät kiinni ja siellä oli pelaaja. Nyt tulee Öhlingin keskitys. Sällström jatkaa ohi maalin. Nyt tulee tukuttaen maalipaikkoja Suomelle, mutta vähän sellainen Romania-peli viimeistelyn tuska tässä tällä hetkellä on ilmassa Töölön jalkapallostadionilla. Tietää sen parhaiten, että sitä rimaa halutaan nostaa. Nyt tulee syöttö Sällströmille. Sällström viereen Rantalalle. Rantala, mutta Basic saa venytettyä pallon tielle kulmapotku seurauksena. Ja kuinka keskitys nyt tulee kohti Rantalan päätä. Hartikainen saa kokeilla ja sen Hartikainen tekeekin. Rimaan osuu. Siinä on maajoukkueen uran avausmaali enemmän kuin lähellä ja olisi ollut komea. Olisi ollut aika hartikaismainen maali. Hän on tehnyt tommosia maaleja tuonne takakulmaan loistavalla laukauksella, mikä hänellä on. Ja syöttö Seveniukselle. Sevenius pystyy. Anteeksi, Alanen. Vähän ylempänä Sevenius riistää nyt pallon. Rantala. Kollanen. Vasurilla tulee pallo ja painetta ja se keskitys tuottaa. 2-0 maalin. Heini Kollaselta vahva sisääntulo. Se on Kunste Kroatian pelaajista, joka tekee pahan erheen ja taitaa polvesta kimmota omaa verkkoon ja Suomelle toinen maali. Sevenius.
Just näin, Elenius haastaa hyvin haastaa. Ja keskitys, nyt ei mene maalivaille. Nyt se tulee Ölingille, Ölingin veto, mutta edelleenkin Kroatia kestää. Mutta nyt taas keskitys, joka saadaan ulos sieltä maalilta. Mutta tässä nyt on Suomella hyvä vara myös saada niitä vähän vajaaksi siirrettyä sitten täydelliseksi. Kyllä. Ja siinä on mahdollisuus sitten heti ensi viikolla. Sanni Franssi, erinomainen haasto, laukaus. Siihen pääsee kroatialaispuolustus vielä väliin, mutta olipa loistava haasto. Ja ihan taatusti Sanni Franssi haluaa kääntää Marko Salorannan ajatuksen siitä, että kyllä minä olen hyvä tässä lajissa nimeltä jalkapallo. Kroatiassa siis ensi tiistaina se toinen osa, kun nyt sitten Sanni Franssille oiva paikka. Yes. Ja kyllä! Hyvä Sanni Franssi 3-0 ja maajoukkueura 5. maali. Sanni Franssi, saaha Suomisen. Jos tuli alussa yksi maali, välissä tuli Kroatian oma maali, niin Suomelle se 3. maali ja toinen tehty maali. Hienosti pelataan pystyy Franssille ja vuoren varma viimeistely. Kyllä, ja tekee niin hyvää Sannille tässä vaiheessa. Näkee naamasta, että on todella, todella helpottunut ja onnellinen. Hienoa. Hienosti pelattu tilanne, loistava viimeistely. Marko Salorantakin taputtaa kentän laidalla. Oona Sevenius, hyvä pudotus ja Evelina Summasen oikean painoinen täydellinen syöttö. Kyllä tässä pitää iloinen olla Suomen ja Sanni Franssin puolesta. Joo, voi olla, että ei ole vielä vaikka kokonaan joku ristiside tai muu nivelside vielä mennyt, ja sitten tulee se yksi suoritus, mutta onneksi peli loppuu, onneksi. Joo, 3-0 Suomi voittaa. Linda Sellström teki avausmaalin Kroatian omalla maalilla, Suomi 2-0 johtoon. Ja pelun lopussa vielä Sanni Franssi kaunisteli lukemiksi 3-0. Kaiken kaikkiaan sellainen hyvä rutiinivoitto Suomelta. Oli erilainen peli, toki se Kroatian matala blokki, se oli tiedossa, että sellainen saattaa tulla, mutta en tiedä nyt, miten sitä kuvaili. Se ei tuolla enää ollut matala blokki, se oli sellainen syvällä Marianin haudassa oleva blokki, mikä Kroatialta tänään nähtiin. Kroatialla ei mitään palaa hyökkäyssuuntaan, täyttä Suomen näytöstä, täyttä Suomen hallintaa. Se hallinta tuotti 3 maalia, enemmänkin olisi voinut tulla, mutta 3 maaliin on nyt tyytyväinen ja Suomen voittoputki jatkuu. 3 peliä Kansainliigassa, 3 voittoa, joten kyllähän Suomi tässä porskuttaa vahvasti kohti A-liigaa.